Tervetuloa Sipa-jatkepalle. Tällä kertaa meillä on ohjelmassa tämmösen Plug and Play M52 Speeduinon rakentaminen. Eli tässä meillä näkyy tämmönen valmis tuote jo oleva. Eli tää on vaan Arduino Mega täällä ja sitten on tämmönen Speeduino V 0.43 yhteensopiva piirilevy, minkälainen meikä täällä suunnitteli pohjalla. Se on kasattu tänne vakioon MS41 koteloon sisälle. Ja tää on nyt vaan kun tästä softat sisään ja pukkaa auton paikalleen, niin saa koneen käyntiin tällä Speeduinolla ja pääsee Tuner Studioon säätelemään. Tämä on semmonen, mutta tää nyt ei varmasti hyvä nähdä tämmöistä valmista tuotetta, vaan tää on muutenkin vähän vanha versio. Tässä tulee nämä osat vähän turhan pitkälle täältä kotelosta, niin minäpä näytän nyt miten kasataan tämmönen alusta lähti tämmönen ja uusi versio, mikä on vähän näppärämpi tämän kotelon osalta, niin pistänpä tämän syrjään. Ja no niin, tässä on sitten mistä koko homma lähtee liikkeelle, eli tää on tämmönen meikäläisen alusta asti suunnitteleva Speeduino 0.43 yhteensopiva piirilevy tänne MS41 ekun sisään. Tää on periaatteessa perustuu siihen 0.43 designiin. Tää on aika pitkälle samanlainen mitä se, mutta sitten toki se on modattu toimimaan tuossa M52. Siinä on tehty muutamia lisäyksiä, kuten nämä sytkäkivet, mitä se vaatii, ja DMR-ohjausta semmoista on tänne lisätty, ja sitten toki kytketty sillä, että se kytkeytyy suoraan tämän vakiojohtosarjan näihin oikeisiin pinneihin. Se on Plug and Play-versio tuosta Speeduinosta, ja hän tosiaan tehty sillä, että mä menee tonne vakiokotelon sisään ja muuta. Eli tää on nyt mikä tämä homma mahdollistuttaa ja päästään liikkeelle tällä näin. Mutta tämähän pitää saada sitten tonne kotelon sisälle väsättyä ja kasattua, niin laitetaanpa sillä, että puretaan tämä MS41. Eli tässä poistaa meidän uhrimme tällä kertaa. Ja tää on tosiaan ihan normi MS41 eku ja ihan toimivakin semmonen, mutta tää on niitä vanhanmallisia, missä ei pysty softaamaan. Eli tuolta jos katsotaan, niin puuttuu indeksi sun muuta. Eli tämä on semmonen, missä ei ole flash-piiriä. Nyt kun tästä puuttuu kaikki nuo ajoeston chipit sun muuta, niin tää on melko turha tämä kapistus, että mikäli 2-litrisen boksikin vielä, niin ei pysty flashaamaan ja ajoesto osaatu muuta hukassa, niin tämmönen aika jonnijoutua boksi, niin tämä sopii tähän tarkoitukseen aika hyvin terrastettavaksi. Eli ei muuta kuin avataan tämä ensimmäisenä ja tuohan auki, kun täällä on nämä kulmissa nämä torx-ruuvit, mitkä onkaan. Onko nämä E-torksit ja näiden hysin löytäminen saattaa olla vähän haastavaa, mutta tämmönen ihan normi 4 millin aivan normi hyysi passaa näihin ja nämä saa auki nämä ruuvit tällä näin, niin ei tarvitse mitään spesiaalityökalua tähän hommata. Kansi pois ja ei heitetä sitten mitään hukkaan tässä näin, koska me tarvitaan käytännössä kaikki osat tätä varten. Ja tässä oli kansi ja sitten otetaan pohoja pois täältä näin. Pohoja pois ja sitten tosiaan tästä ihan nähdäänkin, että miten tämä tänne menee paikalle ihan alkuperäisen tilalle, mutta sitten se voidaan tehdä, niin meidän pitää purkaa lisää, eli otetaan tämä piirilevykin täältä vekee vielä. No niin, ne on siellä irti ja me pistetään pyöräyttämään ympäri, kun kirjoitetaan nämä tehokomponenttia, nämä systeemit, mitkä pitää niitä paikallaan. Eli tuosta vaan vaikka tuolta. Ja sitten näissä on sitten tämä rauha-alan tänne pikkuinen muovi, niin sitä kärsi hajottaa. Niitä on pikku kynnet tällä nurkassa, mitkä pitää kiinni, niin nostetaan niitä meisselillä varovasti auki sieltä. Noin ja sitten tuosta noin ja taas kynnet nostetaan ylös. Ja tosiaan kaikki nämä osat tarvitaan, niin ei näkellä mitään roskia. Koitetaan olla hajottamatta tässä vaiheessa ainakin vielä mitään. No niin, se on siinä ja nyt me voitaisiin melkein porottaa tuon piirilevy irti, mutta täällä nämä sytkäkivet on vielä. Täällä on pikkuinen lämpöeristelevy täällä takana, on siinä vähän liimautuneena kiinni, niin pitää napsautella ne vähän irti. No niin, ja nyt meillä pitäisi olla piirilevy irti tästä näin, eli tähän malliin, eli
Nyt alkaa aika lailla kaikki tallessa mitä me tarvitaan, mutta sitten vielä valitettavasti tämä liitin mikä tässä on, niin mä en ole löytänyt tätä Siemensin mallia, koska näitä Bossin liittimiähän saa, mutta tämä Siemensin malli liitin, niin en ole löytänyt ainakaan uusia kaupasta mistään näitä, tai kaupastakaan tästä netistä myynnistä mistään, niin meidän pitää tämä tästä näin irrottaa. Ja tämä liittimehän voi tosiaan irrottaa ihan vaan tällä perinteisellä tavalla, eli tina-imusukkaa ja kolovia. Käydään nämä jokainen nasta läpi ja imetään tinat täältä pois, mutta tää on ihan pirun hias tapa tämä näin, ja tahtoo olla monesti aika hankalakin, että saat kaikki jo tinat, niin kuin nytkin tuokin jää tuo tina tuonne, ja tää ei taho saa välttämättä kunnolla puhtaaksi tällä tavalla, että toki parempiakin imureita olemassa tähän näin, mutta kumminkin mulla on paljon parempikin tapa tähän näin, tai parempi, ainakin nopeampi tapa, että ei tarvitse tuhertaa. Tuo piirilevyllähän nyt ei tee mitään tässä vaiheessa, että se menee ihan pilalle, niin mulla on se tuhoavampi tapa, millä kanssa tuo saa irti. Kyseessä on siis vähän tämmönen brute force menetelmä, eli ensimmäinenkin vähän teipillä suojataan tuo liitin, ettei se aivan sulaa. Tämmönen Marlin teippi ei ole maailman parasta, että jotakin lämmönkestävä teippi olisi parempi. Mutta kumminkin, ja sen jälkeen vaan joku hitsaushanskan tapainen kätteen, ei muuta kuin kuumoilman puhaltimella lämmittämällä juotuskohtia ja samalla väännetään liitintä irti piirilevyistä. Ei liian kovaa, että pinnit ei väänny, mutta kumminkin väännetään, että se siitä irtoaa. Ja tuo piirilevyhän menee aivan paskaksi tässä, mutta tällä tavalla tuo liittimensä yllättävän näppärästi irti tuosta piirilevystä. Sen jälkeen kun liitti on saatu irti, välillä on mahdollisesti vääntyneet nastat suoraan ja tina-imusikalla imuastaan turhat tinat pois noista liittiminastoista, että saadaan helposti paikalleen tuo liitin. Nyt kun tina-imusukka on tässä esillä, niin samalla irrotettava tuo ylimääräinen DC-liitin tuosta Arduinoista pois, koska sitä ei tässä tarvita ja se on muutenkin vaan eessä. Sitten me päästään itse piirilevyn kasaukseen. Siihen tarvittavat komponentit löytyy BOM-listauksesta ja kasaus kannattaa aloittaa vastuksista ja diodeista, koska ne on kaikkein matalimmat komponentit. Jokaiselle komponentille lukee nimi kuten R3 tai D15 piirilevyn silkkipainotuksessa ja BOM Excelistä voi sitten katsoa mikä mikäkin komponentti on ja tökkiä oikeat paikoilleen. Minä tykkään laittaa näitä ensin niin monta kerrallaan paikalleen kuin vain mahtuu ja sitten tinaa ison kasan yhtä aikaa. Tinaamisen jälkeen jalat poikki ja seuraavat komponentit paikalleen. Diodien jälkeen kannattaa sitten pistää loput passiivikomponentit paikalleen, eli käytännössä kondensaattorit. No niin, nytpä siinä alkaisi olla kaikki passiivit paikalleen ja näissä ei sillä mitään hirveä ihmeellistä, eli suuri osa menee kummipäin tahansa, mutta sitten toki muuta, eli nämä diodit, niin näissä on viiva tuossa diodin rungossa ja sitten tällä piirilevyllä niin se pitää ne viivojen suunta pitää mätsätä ja sitten on tosiaan nämä pari tantaalikonkkaa tässä, niissä on plussa merkitty toisen nastan kohdalla ja tällä piirilevyssä on plussa. Ja sitten nämä ledit, eli sitten näissä ledeissä menee tuo pitkä jalka plussaa kohti, niin ne menee oikein päin. Muutenhan näissä ei ole sitä mitään ihmeellistä näissä passiivista, ihan sama kummin päin ne pistää. Ja sitten näiden passiivien jälkeen kannattaa ruveta pistää näitä IC-piirejä, eli näissäkin sitten näkyy niin tuolla pikku lovi tuolla päässä ja tuolla silkkipainotuksessa on lovi tuolla noin, niin niiden pitää mätsätä tuohon kohdalle. Eli ei muuta kuin tuohon vaan painasta ja näihin kannattaa pikkusen jalakkaa taittaa, niin se saa pysyy paikalla ja saa helposti tinaattua sen tuonne noin. Ja sitten kun kaikki IC-piirit on paikallaan, tinataan ne normaalisti ja siirretään sitten seuraavaan steppiin. Seuraavaksi sitten voitaisiin pistää nämä Arduino-nastat paikalle, eli se helpotamista on sillä, että otetaan ensinnäkin tämä Arduino sieltä ja sitten pätkitään nämä piikkirimattilla ensin sopivan kokoiseksi tähän näin. No niin, ja nyt kun meillä on kaikki nämä nastat paikalleen, niin otetaan nyt tämä piirilevy täältä takaisin ja koitetaan sitten painasta tämä tähän kohdalleen. On välillä vähän hankala, mutta pitää se siihen yleensä mennä. No niin, nyt se meni perille ja sitten voidaan kääntää ympäri ja tinailla tuolta toiselta puolelta nämä paikalleen. No niin, se on siinä ja sitten voidaan siirtyä seuraavin komponenttiin, eli vaikka tämä mappianturi seuraavaksi. Ja tämä on tämmöinen perinteinen 2,5 parin mappianturi, eli MPX MPX 4250AP ja sitten
Jos haluan, tähän voi pistää sitten 4 baaran mappikin, mikä oli muistaakseni MPX 6400 AP, kun se nyt oli sen malli. Mutta se lukee siellä bommilistassa kommenteissa, että mikä se on 4 baarin anturi sitten tähän käyttöön. Tämä mappianturi on tarkoitettu, että pistää tästä piirilevyyn läpi vaikka semmoisella nylon ruuveilla kiinni, että se oikeasti pysyy paikallaan, mutta sen nyt voi pistää vaikka millä vaan, eli esimerkiksi vaikka nippusittelä tai mikä nyt tuntuu itsestä parhaimmalta ratkaisulta. Mutta pistetäänpä sitten tämä liitin. Ja kun liitin on tinattu, niin voidaan boksin runko asettaa päälle ja piirtää minkä kokoiset aukot lisäliittimille, map-anturille ja ulospääliittimille pitää leikata, mitkä onkin tässä jo valmiina. Käytin ihan vaan rälläkkäinoiden leikkaamiseen, mutta toki esim. Dremelilläkin onnistuu. Sitten alkuperäisestä piirilevystä otettu liitin voidaan takata paikalleen ja painasta juuri tinattu piirilevy liittimeen ja boksiin paikalleen. Liittimen pinnien kohdistus voi olla haastavaa, jos ne on vähänkään vääntyneet, eli tarkkana niiden kanssa. Kun piirilevy istahtaa perille liittimeen, se voi ruuvata runkoon kiinni, minkä jälkeen kaikki liittimen nastat voi tinata kiinni. Maaperit voi vaatia vähän enemmän lämmitystä mitä muut. Nyt päästään laittaa aika lailla loppusuoralle, eli seuraavaksi pitää nämä TO220 koteroidut komponentit pistää tuohon noin paikallaan. Eli seuraavaksi otetaan näitä shooting drivereita, mitä tässä onkaan, ja koitetaan asetella ne tänne paikalleen tuonne oikeisiin kohtiin. Ja tosiaan tämä laita tätä metallia vasten täällä näin pistetään, että se on silloin oikein päin. Niin pitäisi hirviän suuri erehtymisen vaara olla. Nepä on nyt siinä ja sitten tosiaan nämä pitää tinata sillä, että nämä ei saa nämä metalliosat koskea toisiaan. Ja toi vaikka helpottaa sitä, että pistää tämä muoviklipsin tuohon päälle pitämään paikallaan, mutta pitäisi pystyä ilmankin, että tarkasti vaan nyt juottaa paikallaan sillä, ettei tosiaan nousu toisiinsa ja kääntää tämä ympäri ja tuolta juotella menemään. No niin, ne on alustavasti siinä ja sitten voi vaikka kääntää ympäri ja koittaa vähän vaikka käännellä vielä näitä tästä suorempaan, ettei ne osu toisiinsa. Käännä siinä ihan nätissä rivissä ja sitten voi juottaa oikeasti paikalleen. Seuraavaksi voisi koittaa nämä sytkäkivet pistää paikalleen, eli sama homma täällä näin. Näissäkään ei nämä metalliosat saa koskea toisiinsa. Ne on siinä ja sitten pistetään vaikka tuo jänniteregulaattori vielä tuonne samalla taktiikalla. Se on siinä ja sitten pistetään vielä tämä movi, mikä on tuossa eessä. Mä oon laittanut tämän sen takia aikaisemmin, kun se on vähän tuo jänniteregulaattorin asennuksen eessä, niin jätin tämän vähän myöhäisempään vaiheeseen. No ja nyt meillä onkin jo kaikki komponentit paikallaan, mitä vaatii sen toimintaa. Ja sitten tähän voisi periaatteessa pistää jos haluaa Bluetoothia käyttää, niin tämmönen pikkuinen headeri sille Bluetoothille tuohon noin. Ja sitten täällä on tämmönen pikkuinen tuki, että se ei tuossa heilu se Bluetooth, niin nämä voi vielä pistää tuohon paikalle, jos haluaa käyttää niitä. No niin, napsitaanpa näiden viimeisten komponenttien jalat vielä poikki tuosta noin. No niin, se alkaisi olla hyvin pitkälti valmis, mutta ennen kuin niin voi mitään vielä virtoja pistää päälle, niin näiden, just mitä pistettiin nämä viimeiset komponentit täällä näin, niin nämä metalliosat ei saa osua tähän runkoon, mutta se pitää tämä lämpö saada johtumaan näistä tähän runkoon. Niin meidän pitää sitä varten ottaa tämä piirilevy vielä tätä kertaalleen pois paikaltaan. Niin meidän pitää tosiaan nyt ne TO220 koteroidut komponentit eristää tästä rungosta. Ja tässä niin alkuperäisessä sytkäkiville näkyykö tämmöistä silikooni
onko tämä niinku silikonipohjaista lasikutuvahvista tämmöistä liimottavaa eristemattoa. Tämä johtaa lämpöä, mutta sitten tämä ei ole sähköä, niin täällä on alun perin tämmöistä. Mutta mä luotan yhtään tähän vanhaan, niin mulla on tässä mukana sitten siinä bommissa tämmöisiä pieniä TO220 kotelon muotoisia tämmöisiä palasia. Ja nyt näitä pitäisi jokaisen komponentin kohdalle tänne liimaa näitä palasia sillä tosiaan, että se metallinen osuu runkoon. Mutta se on vähän ärsyttävää, niin mulla itsellä on tämmönen iso arkki vaan tätä. Tää on samanlaista silikonipohjaista lasikutuvahvisteista mattoa, eristää sähköä, johtaa lämpöä, niin mä leikkelin siitä vaan niin tämmöiset palaset tänne, ne on paljon nopeampia ja näppärivistä, mutta mä valitettavasti tämmöiselle oon löytänyt ainakaan niin Moserista ja Digikeistä semmoista hyvää numeroa ja lähettä, että mistä tätä saata, niin siksi mulla on semmosia pieniä palasia nyt siellä bommissa vaan mukana, mutta kumminkin liimataan tuohon ja sitten näille tuohon noin. Pitää sille riittää. Ja sitten vielä tälle jänniteregulaattorille nyt ei olisi pakko olla tätä näin, mutta mä nyt on tottunut pistämään sen, eipä ainakaan unohdu muistakaa sitten, niin silloin vielä omaa tuossa noin. Vaan nyt ne on tosiaan siellä, niin voidaan pistää tämä piirilevy takaisin tuohon paikalle. Varmistetaan sitten, että mikään näistä tosiaan ei osu tuohon runkoon, eli täällä on hyvin tilaa, eli nämä ei osu toisiinsa täällä näin, eikä osu tähän runkoon, vaan täällä on tämä eristely välissä. Samoin nämä täällä. Nämäkään ei osu runkoon, eikä toisiinsa, ne on ok. Ja tosiaan tehdään tuo vielä samalla tämä jänniteregulaattori, vaikka mun mielestä tämä saisikin osua runkoon, mutta onpahan nyt siellä varmasti laitettu sekin samalla, niin ei tule erehystä, mikä pyörätetään taas tämä ympäri tämä vehe ja voidaan pistää pohja ja pistää tänne pohjalle tämä muovieriste tänne, mikä oli alun perin. Tää on tosiaan, että kun tähän ohut pelti pistetään päälle ja tähän painellaan, niin se sitten saattaa se pelti osua näihin nastoihin ja yhdistää ne toisiinsa, niin pistetään tuo tonne väliin ja pohjapelti paikalla. Ja tähän itse asiassa pitää tehdä pikku modaus, eli tuota jos näette, niin tämä osuu pikkusen tuohon ja pikkusen tuohon noin, niin tehdäänpä noihin sellaiset pienet lovet. Noin. No niin, nyt siellä on lovet, niin voidaan pistää tuohon paikalleen takaisin ja ruuvata se kiinni. Sitten jatketaan tämän kassaamista, eli otetaan nämä muoviklipsit, mitä näissä oli alun perin, ja painastetaan tuohon päälle noin. Samoin tänne näille sykkäkiville. Ja sitten tälle jänniteregulaattorille. Tämä toki pitää, kun se tulee tuohon noin, niin sitä pitää katkaista tuosta pikkasen lyhyemmäksi. Noin, ja ne on siinä, niistä otetaan nämä metalliklipsit, jotka painaa näitä tähän runkoon ja saa sen lämmön johtumaan siihen, niin painetaan nämä takaisin tuohon. Näille kans. Ja tänne jänniteregulaattorille pitää sitten tosiaan taas katkaista tämä näin, elikkä näin. Sitten painastaanpa tuo Arduino tuohon takaisin paikalleen. Ja tosiaan tälle mappianturille kannattaa pistää ruuvit tuohon kiinni, mutta mä en nyt vielä tässä vaiheessa pistää, että ruuvit tai nipparit tai liimataan millä tahansa kiinni, kun tää on tällainen pelkkien pinnien varressa vähän velttoja äkkiä rikosen tuosta noin, niin vaikka ruuveilla tuohon piirilevyyn kiinni, että se ei heilu siinä, mutta tökätäänpä tämä Arduino tänne paikalleen ja nyt on valmis testattavaksi.
tätä ei tässä vaiheessa saa vielä autoon pistää paikalleen. Varmasti pallaa paikat, jos tämä nyt lyöt autoon tässä vaiheessa, niin ensin yhdistä tietokoneeseen. Se on siinä mielessä ihan hyvä, että tämä Arduino saa virtansa USB-piuhan kautta, niin me ei tarvitse mitään kikkaletta, voi vaan kytkeä USB tähän kiinni ja ei tarvitse mitään muuta virtoja tällä vehkeellä, niin voidaan päästään tällä tietokoneella käsiksi tähän vehkeelle. Eikä meidän pitää nyt ladata tuo Speeduino firmistä tänne ja sitten tämä M52 se beistunee sinne, niin sitten me niin päästään autossa testaamaan tätä vehettä sen jälkeen vasta. Nyt kun on saatu Speeduino kiinni USB:llä tietokoneeseen, on aika varata tämmönen SpeeduLoader-sovellus, millä saa ladattua firmiksen sisään helposti. Yleensä kannattaa valita uusin firmis, mutta mulla ei ole nyt sille peruskarttoja, niin otetaan vähän vanhempi. Ja ei muuta kuin pukataan sisään. Ja huomatkaa tuolla osoite, mihin ohjelma lataa Tournery Studio Iniin. Noniin, se on tehty ja voidaan avata Tournery Studio. Tehdään sinne uusi projekti, painetaan detektiä ja otellaan. Speeduino pitäisi löytyä automaattisesti, mutta jos se valittaa ini-tiedostosta, niin sitten etsitään käsin tuo SpeeduLoaderin lataama ini ja mennään eteenpäin. Tätä kannattaa valita käyttöön asteet lämpötilaksi, ei kukaan noita Fahrenheitia halua katella, ja sen jälkeen hardware test mode päälle jos haluaa, mutta ei ole mikään pakollinen juttu. Mutta sitten vaan klikkaillaan OK ja valmista. Tämän jälkeen valitaan meikäläisen tekemään M52 Beistune ja lataillaan se purkkiin, mikä vaatinee parikin kertaa virteen poiskäyttöä, mutta se pitäisi olla sitten OK. Tämän jälkeen laitetaan suutin parametrin kohdalleen, valitaan oikea map-anturi ja syötetään lämpöanturien kalibroinnit. Noiden M52 omien antureiden kalibroinnit multa löytyy GitHubista. Ja sitten vielä laajakaistan kalibrointi oikeaksi ja ollaan valmiita kokeilemaan purkkia autossa. Ja nyt ollaan sitten tällä autolla ja tää on tosiaan kyseessä on tämä meikäläisen talvirovu E3 520 täysin vakiolla 2-litraisella M52 ja tähän nyt ei mitään muuta muutoksia tehty kuin puri, että päästään tänne EcuBoxiin tilaa käsiksi ja sitten mulla menee mappiletku tuonne Imusoriaan, eli pistetään tuon mappiletku tuonne paikalle ja sitten tosiaan mappiahan tämä ei käytä, vaan tuo map-pohjainen systeemi pitää tuon mappiletku vettää ja tuusta noin. Pistetään liitin kiinni ja se pitäisi nyt tärähtää tulille siitä kun pistetään. Siinäpä se hurraa, eli siellä se Speeduino käy, siinä tosiaan nuo ledit vilkkaset, niin näkee, että mitä siellä tapahtuu ja sehän keherää niinku kissa sillä. Vähän meillä sillä heikko lähteä käyntiin, kun tosiaan kylmästä pakkasesta ajoin suoraan sisälle tänne näin, niin eihän mä ole kylmäkärjistyskartta ja pakkasen säätönyt, mutta semmonen niin ja voidaan vielä sekata tätä sisältä, että tuo kiekkamittarikin pelaa siellä ihan niinku pitää, että tää on heti parempi kuin KDF, koska kiekkamittarikin pelaa ja siitä se pikkuhiljaa laskee normaaliin tuo tyhjäkäinen kierroksetkin, kun se tosta lämpiää. Semmonen, katsotaan vaan vielä tietokoneelta, mitä kannattaa tarkistaa tällä kun se on käynnissä, että kaikki varmasti pelaa, että voi luottaa, että se on siinä toimintakunnossa tuo vehe. Jep, eli nyt meillä on tämä läppärikin täällä kiinni tästä ja nyt ensimmäisenä hyvä tarkistaa, että tosiaan mappiarvo edelleen tuolla saassa. Sitten tarkistetaan nämä lämpötilat, eli kunhan meillä ne kalibroinnit ladattu sisään noille antureille, eli imuimman lämpö on 7 astetta, se ei varmaan oikeasti kauaksi heitä täällä näin. Jäähdytymistä lämpötila on 31 astetta. Sekin voi olla, mä tosiaan on hetkeä käynyt tässä näin käydä, että mä menen ulkoa pakkasesta lämpösi ja sitten tuolla niin akkujännite, niin se näyttää 0 volttia, niin pistääpä autoon virrat päin ja katsotaan, että se toimii oikein. No niin, nyt meillä on virrat päällä ja sitten tosiaan nyt akkun jännite nousi 11,7 volttia, mikä on ihan ok. Ja sitten nyt tässä vaiheessa pitäisi tuo
TPS-kalibroija, eli toolsia ja kalibrointi TPS pistetään täällä kekkuretti silloin kun se on ei ole kaasupohjassa ja sitten lähdetään kaasupohjaan täältä. Toki tämä kannattaa tuoda sisältä tehdä kumminkin noin akseptia. Eli nyt meillä tuo kaasuläpä asentotieto menee 0–100 kuten pitääkin. Se on oikein. Nyt voidaan päräyttää käyntiin se taas sieltä. No niin, se lähti ihan oikeaan malliin käyntiin, kun oli nyt lämmin konekin, oli vähän paremmin säilyt kohdallaan. Sitten voi vielä tarkistaa täältä, että tuo valospella, eli otetaan VVC-kartta ja otetaanpa tuosta vaikka satasia noin ja tuonne tyhjäkäyntialueelle ja vastataan sinne. Noin. Koneen kierrokset muuttuu ihan selvästi erilaisiksi, eli meillä tuo vanoskin pelaa tuolla ja sitten on sitten vaikka takaisin nollaksi, niin se päästään muuttua sieltä. Kontroveita ja noin se taas kierrokset muuttuu. Eli vanoskin pelaa niin kuin pitää, että siinä periaatteessa kaikki nyt on niin kuin pitää, että mappikin siellä näyttää 50 kp:tä 40 tyhjäkäynnillä ja kiekkaluvuutta kaikki pelaa. Että ei muuta kuin nyt tosiaan siinä on semmonen peruskartat sisällä, se on ihan vaan tätä varten, että saa vaan käyntiin lyötyä tuota moottoria ja sillä selvä, että nyt tästä eteenpäin on sitten ruvetaan säätämään tätä moottoria ihan normimalliin. Näillä kartoilla tosiaan ei ajamaan tällä veskellä pysty, mutta kumminkin, että se on nyt, voi testata, että se pelaa ja ei muuta kuin säätämään seuraavaksi. Eikä tämä video ollut tässä näin, että ei muuta kuin tässä mä itekin tämmösiä speedwheeleja, jos kiinnostaa ja tarvii. Ja sitten vielä pikaisesti pari juttua tähän videon loppuun ennen kuin lopetetaan. Eli täällä on tosiaan tämä lisäliitin. Tämä on ihan normaali Molex Minifit Juniori, mikä nyt onkaan mallilta, mutta käytännössä tämä on sama mikä tuossa vaikka tietokoneen emolevyllä tai oikeastaan emolevyllä, vaan tietokoneen näytöohjelma semmonen 6-napainen lisävirtaliitin. Eli jos vaikka tämä liiti on hukassa, niin käyttää vaikka semmosen, mitä saapi Molex-liittimissä vajaettua virtaa tuolle näytöohjaimelle esimerkiksi, niin se on toisaalta päästä tänne ei 3-napainen kuin 6-napainen liitin tuolle näytöohjaimelle. Semmosia jakopalikoita ja muuta saa verkkokaapasta, mistä saa tietokoneeseen, niin semmonen käy tähän paikalle niin saa suoraan liittimen tähän. Mutta tämä on oikein tarpeellinen liitin, koska täältä kulmasta löytyy launchiin napille sisääntulo. Täältä löytyy sitten seuraavaksi tuo laikaista lampilla sisääntulo. Sitten tämä seuraavaksi alin, tämä on FlexPool-anturi sisääntulo. Täällä on sitten ihan ylimääräinen relay-ohjauksen lähtö, jos joskus pystyy speedrunilla semmoisen ohjaamaan. Sitten löytyy tuon Flekti-releen ohjauksen lähtö tuosta ja viimeisessä on sitten ahtopainesolenoiden lähtö tuossa noin. Eli ne kaikki löytyy tästä liittimestä suoraan valmiina, ettei muuta kuin tökkää kiinni ja johottaa. Ja tämä launchin johto tulee sille, että tämä käytännössä silloin kun tämä vettää maihin, niin silloin launchin päällä ja sitten pitää täällä sisäinen puluppi ottaa speedrunilta käyttöön, niin se pelaa. Ja mitähän muuta vielä erikoista tässä oli? Niin, tuolla näkyy tuommoinen JP1, lukee +12V +5V. Niin jos joskus speeduinoon tulee mahdollista tehdä closed loop nokaohjausta tai edes, että näkisi sen vanoksen kuluman, miten se liikkuu siellä. Sitä varten tarvitaan noka-anturi. Vähän käymiseen ei tarvitse noka-anturi, eli siitä tarvitsee välittää, se käyttää pelkästään Campora-anterua. Mutta jos sitten joskus pystyy noka-anturi käyttämään, niin se M52 Orkis-anturi ei pelaa, mutta jos vaikka vaihtaa tuon tuplavanauksen noka-asentoanturista pitää 2 limuanapsasta pois, niin jos vaihtaa sen vaikka tilalle, niin tuosta pistää keskinastasta +12 volttiin, niin se toimii silloin se M52 tuplavanoksen tai M54 nokkaksi asentoanturi pelaa tämän kanssa ja se osaa sitä anturoida. Tai sitten saa myös, jos käyttääkin muuta anturia, meillä toimii 5 voltin, niin saa 5 volttia sen sisään. Ja tähän tässä on vielä erikoista. Niin joo, jos löytyy sellivalo, eli check engine valo autosta, niin tää pystyy sitäkin ohjaamaan. Muista, mulla on se pinnilistaus, että millä pinnillä pystyy sitä check engine valoa ohjaamaan kanssa tämän kautta ja muuta vastaan, mutta siinäpä alkaa paljon. Eikö niin joo? Täällä sitten huomaatte, että mitä mä en pistänyt noita komponenttia tuolla.
Niin nämä on baroanturin, eli barometrisen anturin komponentit. Barometrinen anturi on siis anturoi normaali ilmanpainetta, mikä on, eli jos on paljon korkeuseroja ja muuta joutuu ajamaan, niin silloin käytetään yleensä barometrista anturia. Ja täällä Suomessa on niin tasasta, niin tätä käytännössä täysin turha anturi. Mä en sitä tuohon pistänyt käyttöön. Ja moni ei varmaan sitä tarvitsekaan, mutta jos on semmoisia korkeuseroja, että tarvii barometrista anturia käyttää, ja nykyään Speedrunner firmistä tukkeekin semmoista korjausta, niin ja nykyään Speedrunner firmistä tukee semmoista live-korjausta barometrikoanturille, niin tässä on tosiaan komponentit sille, ja oliko A5, mihin mä se kytkin. Sekin on taas siellä Pinautissa niin tarjolla, että mihin se on kytketty, niin ne voi pistää tuonne, jos tarvii, mutta siinäpä se alkaa olla. Kaikki skemaat ja piirilevyn kerperit ja kaikki mahdollisesti, ne on ilmaisessakin tarjolla tuolla. Voitte tehdä mitä niillä haluatte, voitte tilata omia piirilevyjä. Voitte kasata näitä ihan vapaasti, ja jos joku haluaa pelkkiä piirilevyjä ja ei halua ruveta teettämään tai muuta vastaavaa, niin mulla on linkki tuolla alhaalla, voi IP:stä tilata. Mä pistin vähän muutamia piirilevyjä IP:hen myyntiin, että voitte sitä tilata ja kassalla omia. Että mä en nyt näitä rupia. Tää on ihan tarkoitus tehty tämmöiseksi, että itse kasata, ei ole pintaliitoskomponentteja sun muuta, oikeastaan tuohon baroanturit on, mutta se on helppo pistää, niin saa jokainen ihan itse kassalla tämmösiä. Ja joku varmaan vielä kysyä, että M50, onko se ihan saatavilla, niin se on tulossa. Tulee sellainen piirilevy, joka toimii aika monellekin Pemarin tämmöiselle moottorille, missä on se perusbossin moottoriohjaus, niin se niin tulee, kunhan kerkeän tehdä, eli ottakaa pikkusen aikaa, niin tulee sekin tarjolle jossakin vaiheessa. Tässä oli siinä, ja päätetään video tähän näin sitten.